No niin, terveisiä Espanjasta, Barcelonan vierestä, minne olen nyt päätynyt sitten lopulta 2 viikon pyöräilyn jälkeen. Matka sujui hyvin, pääosin erinomaisessa säässä ja ilman ongelmia. Tai siis ainoa isompi ongelma oli oikeastaan se, että en ehtinyt tekemään yksinkertaisesti matkan aikana niitä videoita, joita lupasin lähtiessä tehdä joka päivä. Niitä ei tullut yhtään. Syynä on yksinkertaisesti se, että olin hahmotellut päivittäiset ajomatkat hieman liian optimistisesti maantiepyörän mukaan. Ja tällä tankilla ajaminen on hitaampaa ja lisäksi matkan varrella oli niin valtavasti kuvattavaa ja nähtävää, että siihen kaikkeen meni joka päivä tuntikaupalla aikaa. No, tuloksena on kuitenkin noin 3000 kuvaa ja 20 tuntia videota ja niistä harsin sitten aikaan muutamia juttuja ja videoita tässä lähiaikoina. Hyvää kamaa on siis tulossa. Mutta otetaan niistä vähän maistiaisia. Matka siis alkoi 2 viikkoa sitten Dunkirkistä, aivan sieltä Ranskan pohjoisosasta, aallon murtajalta, joka on tullut kuuluisaksi toisen maailmansodan operaatio Dynamosta. Ja matka päätyi sitten tänne muistomerkkimonumentille vuonna 2006 tehdylle taideteokselle, joka näyttää, miten Pariisin meridiaani ikään kuin sukeltaa tässä valtamereen, tai siis Välimereen. On muuten yhtä tuulista kuin siellä pohjoisessakin. Tämä meridiaani tietysti on pelkkä matemaattinen viiva, näkymätön. Se alkoi Pohjoisnavalta, kulki meren läpi Ranskaan ja sitten tänne Espanjaan ja jatkaa tästä sitten yli Afrikkaan. Tämän Välimeren Afrikassa se kulkee Algerian ja Malin ja Nigerian ja Burkina Fason ja Beninin kautta mereen ja Etelämantereelle ja päätyy sieltä sitten Etelänavalle saakka. Tällä mun matkalla meridiaania pitkin tähän mahtui muistomerkkejä ja kylttejä. Pariisin observatorio, Manner-Ranskan maantieteellinen keskipiste, euroalueen keskipiste, siis kun otetaan huomioon alkuperäiset eurovaluuttaa käyttävät maat. Kaupunkeja ja linnoja, upeita maisemia ja myös yksi väärä meridiaania osoittava paalu. Löysin lopulta meridiaania määritelleen tähtitieteilijä François Aragon patsaankin ja nyt jälkikäteen on aika mukava muistella, miten maisema muuttui reitin varrella. Oikeastaan laitan tähän pienen koosteen tuon tankokameran ottamista videoista tämän matkan varrelta.
sitten olivat matkan kohokohdat. Konkreettisesti korkein kohta oli Pyreneillä 1,5 kilometrin korkeudessa, mutta muutoin Pohjois-Ranskan maailmansotien värittämä historia, V2-rakettien laukaisukeskus, Jules Vernin eli Jules Vernen kotitalo Amiensissa, eräs maailman monimutkaisimmista tähtitieteellisistä kelloista Beauvaisin katedraalissa, yllättäen eteen tullut Concorde yliäänimatkustajakone, siihen liittyen Ferté-Alaisin historiallisten lentokoneiden museo, Loirejoen laakso, siis Loirejoen laakso ja sen linnat, Ranskan keskiylänkö ja Auvergnin alue, hienoja kaupunkeja ja Sullyn kanaali, upeat vuoristomaisemat, Carcassonen linnoituskaupunki, Pyreneiden kylpylät ja henkeä salpaava Galamusin kanjoni. Ja paljon muuta. Matka oli oikeastaan ylitse pursuava kokemusjatkumo, joka tarjosi koko ajan jotain vielä ja vielä upeampaa, mitä etelämmäksi tuli. Tiesin tietystikin, että Ranskan keskiylänkö ja Auvergne, ne ovat upeita paikkoja, mutta en todellakaan kuvitellut, että ihan tässä määrin. Ranskan keskiosa on helmi, minne kannattaa mennä, eikä vaan jäädä Pariisiin tai Nizzaan. Ja niin on myös Pyreneet. Itse tunnen oikein hyvin Atlantinpuoleisen osan Pyreneistä, mutta tämä hieman matalampi Välimeren puoli, se on aivan yhtä kiinnostava. Tännekin kannattaa tulla ehdottomasti. Mutta silti aiheen kannalta, siis meridiaanin ja tähtitieteen kannalta, huimin kokemus oli kuitenkin Pariisin historiallinen observatorio, jonka läpi menin fillarilla niin täsmälleen meridiaania pitkin kuin vaan mahdollista. Se oli itse asiassa ainutlaatuista. Kukaan ei ole tehnyt sitä kuulemma aikaisemmin. Tässä pikku video siitä. Kuljin siis tämän matkan pohjoisesta etelään varsin tarkasti meridiaania seuraten, mutta pieniä vapauksia ottaen sen mukaan, mikä oli paras reitti pyöräilyyn ja missä oli lähellä kiinnostavia kohteita. Suurin poikkeama meridiaanista oli matkan puolivälissä ollut Clermont-Ferrandin kaupunki, joka on ihan selvästi rajan itäpuolella. Syynä tähän looppiin sinne oli Michelin museo, nimittäin Clermont-Ferrand on Michelin rengasyhtiön kotipaikka. Lisäksi yhtiö tunnetaan ravintolaoppaistaan ja sitä ennen myös kartoistaan ja matkaoppaistaan. Kun matkalla oli kyse myös kolmiomittaamisesta ja karttojen tekemisestä, oli tuo Michelin museo oikein hyvä syy sivuhyppyyn. Michelinin aloitteesta muuten myös Ranskan teille annettiin numerot ja tienviittoja laitettiin enemmän ja osa niistä vanhoista on edelleen paikallaan. Syynä Michelinin aktiivisuuteen oli tietysti se, että he halusivat, että renkaita myydään enemmän. Ja mitä muuten tulee pyöräilyyn Ranskassa, niin koko tällä noin 1500 kilometriä pitkällä matkalla oli helppoa muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Pyöräteitä on nykyisin joka puolella. Ne ovat useimmiten hyviä ja monia vanhoja käytöstä poistettuja rautateitä on muutettu pyöräteiksi tai vihreiksi väyliksi, kuten niitä kutsutaan. Pisin yksittäinen sellainen matkan varrella oli yli 40 kilometriä pitkä. Se oli kauniissa maisemassa, siellä oli lepopaikkoja varrella ja oli myös vesipisteitä, aivan taivaallista. Autoilijat ottivat oikein hyvin huomioon, taas muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Suhtautuminen pyöräilijöihin on täällä, jota siis Ranskassa ja itse asiassa täällä Espanjassakin, paljon parempaa kuin Suomessa. Ikävimmät kohdat matkalla olivat ennen ja jälkeen Pariisin keskustan, Pariisin kehätien seuduilla. Ympäröivillä esikaupunkialueilla ja Pariisin keskustassa on oikein hyvä pyöräillä nykyisin, mutta siinä välissä ei ole.
jännimmät hetket koko matkalla oli Pariisin eteläpuolella, kun joku pyörätien tyylinen kyhäelmä johti lähes suoraan moottoritielle. Hotellit ja majapaikat ottavat pyöräilijät nykyisin oikein hyvin huomioon, ja joka paikasta löytyi myös turvallinen tila pyörän säilytykseen joko huoneessa tai jossain muualla. Etenkin Loiren laaksossa on erityisesti pyöräilijöille tarkoitettuja majapaikkoja, mutta oikeastaan koko tällä pitkällä matkalla kaikki sujui erinomaisesti. Tänne kannattaa tulla pyöräilemään joko sporttisemmin tai löysemmin. Ehdottomasti suositeltavaa. Ja ihan vielä lopuksi pari sanaa kalustosta. Lähdin matkaan vanhalla niin sanotulla gravel-pyörällä, nimissä on hiilikuiturunko, sähkövaihteet ja paksut sisäkumittomat renkaat. Rengasrikkoja ei tullut yhtään, mutta renkaassa oleva paikkausneste paikkasi muutamia pikkureikiä, kuten se on suunniteltukin tekemään. Edessä mulla on 35 ja 48 hampaan rattaat, takana 30-36 kasetti. Ne sopivat niin tasaiseen ajoon kuin vuoristoonkin. Mutta vaikka tämä on siis kyllä aika hyvä pyörä, niin tämän matkan olisi voinut tehdä myös ihan peruspyörälläkin. Hyvän pyörän puute ei ole siis minkäänlainen tekosyy siihen, ettei lähde matkaan. Ikävin yllätys matkalla oli Garminin navigaattori. Olen käyttänyt Garminin pyörätietokoneita jo pitkään, mutta en ole käyttänyt itse asiassa Garminia ja yhtiön sovelluksia juurikaan navigointiin ja reittisuunnitteluun. Pitkälle pyörämatkalle ei saisi ottaa mukaan mitään laitteita ja varusteita, joita ei tunne hyvin. Mutta tässä tein poikkeuksen selvästikin, kun oletin niiden toimivan hyvin, mutta ei. Laite ohjasi mut usein ajamiseen sopimattomille teille ja meni täysin sekaisin, kun poikkesin reitiltä vähän esimerkiksi ottamaan kuvia tai videoita. Reitille takaisin mennessä laite olisi ohjannut kilometrien päähän paikkaan, missä poikkesin reitiltä, vaikka alkuperäinen reitti oli ihan tuossa muutaman metrin päässä. Todella typerää. Kenties uudemmat laitteet Garminilta on parempia, mutta tämä edelleen myynnissä oleva 6 vuotta vanha 530 on tyhmä kuin saapas. Eli kun vaihdan uuteen, niin todennäköisesti en osta enää Garminia, tai ainakin katso vakavasti muita vaihtoehtoja. Risujen jälkeen ruusuja, ja ne menevät Pelagolle ja heidän etutavaratelineellä. Pelagon pieni Commuter Front Rack ja Rack Back ovat aivan erinomaisia, etenkin juuri tällaiselle matkalle, kun kuvauskalusto ja muut usein tarvittavat tavarat ovat kätevästi juuri tuossa edessä. Mutta joo, tämä tästä selityksestä. Varsinaiset videot tulevat myöhemmin ja tämä video on lähinnä osoituksena siitä, että perille päästiin ja kaikki sujui hyvin. Ja onneksi tai valitettavasti minkäännäköistä draamaa tähän ei tullut muutaman pienen navigointihässäkän lisäksi. Ja keikka vaatii oikeastaan enemmän sisua kuin fyysistä suorituskykyä. Joka päivä se noin 100 kilsaa ja siinä se. Tosin tietysti hyvät säät ja mahtavat maisemat auttoi aika kovasti. Kiitos videon katsomisesta. Ja jos et ole muuten vielä tilannut kanavaa, niin se kannattaa tehdä nyt. Näin saat tiedon Pariisin Meridianin videoista heti kun niitä tulee, mutta jo niitä ennen on tulossa kanavan pääasiallista sisältöä, siis avaruutta ja ilmailua, sillä jonossa on videoita parin kuukauden ajalta. Mutta nyt ajan kuitenkin tuonne Barcelonaan, sinne on noin 30 kilometriä, laitan fillarin lepoon ja otan ison tuopillisen sangriaa. Moi!